Pitääkö ristijärvi hyvää huolta näistä seniorikansalaisista? Täytyy sanoa, että kyllä pitää, mutta soten hommissa olisi niin kuin lisäkäsiparit tarpeen. Eli aika hyvin on asiat kuitenkin. No näin on. Noin yleensä ottaen. Minä itse asun tuolla 22 kilometrin päässä keskuskylältä, että sitten kun ajokortti viedään, niin sittenhän se on minunkin sinne kylille muutettava.